Moi ja tervetuloa uuden Foodraft-jakson pariin. Viime draft-jaksossa oli vähän BS, joten joo, kokeillaan tänään tehdä vähän paremmin ja tehdään parempi tiimi, pelataan paremmin, ainakin toivottavasti. Jos dikkaat Foodrafteista, tykkäys on arvostettua ja kanavan tilaus totta kai myöskin, että et sitten missä näitä videoita. Tässä meillä on formationit ja nyt mä kyllä valitsin ton 4-3-2-1, että se on hyvä formation. Ja sillä mulla on drafti kuitenkin yleisesti sujunut ja Toty Messi kapteeniksi. Sillä on hyvä aloittaa, todellakin. En ole muutaman draftin Toty Messiä saanutkaan, joten tämähän on nyt päivän piristys kyllä ehdottomasti. Ja tähän sitten kaveriksi me saadaan Luis Suarezia. Toki se informaatio on vielä parempi, jos on oikein päässyt pelaamaan, mutta normisuoreskin kelpaa todellakin. Että tässä on mun Weekend League-tiimi kaksikko Messi ja Suarez myöskin. Paitsi että mulla on myöskin normimessi Toty Messiin. Ei ole nyt ihan cashia tai olisi, mutta se pitäisi niinku muuttaa tiimiä liikaa, tai sekä jo vörttiä. Mutta ehkä joku päivä Toty Messi liittyy myöskin mun ihan normi Ultimate-tiimiin. Ois siistiä. Mutta se on kuitenkin just nyt tässä se, mihin mä säästän, mutta kuitenkin. Suores tosta noin, Toty rolle, kun tulee viimeistelemään hyökkäys kolmikon, ei ainakaan vielä. Me saatais tänne XMSään Neymar Suores Messi tietysti, mutta nää. Mä otan Eden Hazardin ihan siinä toivossa, että kun tää on Chelseaista, no siis otetaan kova pelaajakin, mutta siis siinä tosta kuvataan myöskin Chelseaista ja belgialainen, niin jos Toty Kevin tai Kante tulisi keskikentälle, niin tää Hazard tarjosi niinku tosi hyvät linkit niihin ja en valittaisi ainakaan. No, tässä nyt ei ihan hirveästi niitä mitä mä halusin näy, joten meikäläinen ottaa ainoa lalikavaihtoehdon Kuzmanovicin. 4-4 Pacelle ei kuitenkaan niin hirveästi houkuta, mutta kuitenkin. No ei näy kyllä tässäkään niitä, mitä mä pyysin. Otetaanko mä tänne toi Fabian Delphoe? Otetaanko mä tänne De Fourin, missä on ainakin Belgia-linkki Hazardiin? Kumpikaan näistä mitä älytön pelaaja, molemmat on non-rev-pelaaja. De Fourilla on Hunter, mikä on ihan hyvä ja tälleen. Otetaan De Four. Saapahan sitten varmasti vihreä linkin. Tähän nyt joku parempi. No joo, tulee. Ei ehkä ihan sitä, mitä mä niin Toty keskikenttämme saa tähän vielä yhtään. Kuitenkin hyvä chanssi, kun on 3 CM-valita, että yhteen niistä Toty keskikenttä, mutta ei näy niitä. Mutta on Inform Kroosia tai Paulinho. Ja on myöskin Inform Vidal, mikä on kova, mutta sitä mä nyt edes harkitsen niin linkkeen takia. Paulinho tarjoaa vähän paremmat linkit. Ei hirveästi, mutta vähän kuitenkin parsalinkkiä. Mä otan silti Inform Kroosin. Korkeampi reitingi tälle. Kroosilla on mukava pelata. Se oli mulla kyllä viime draftissakin, mutta tässä meillä on myöskin forma, millä mä tykkään, mutta miksi meillä on 4-3-3, se on standardi. Ja se ei ole mikään mun lempiforma, mutta tässä formassa Kroos voi loistaa hyvinkin ja longshoteillaan. Ja RP:ksi sitten Roberto tai Marcosia. Ja on valioliikavaihtoehtoja, kun pidetään nyt ihan lalikassa nämä vaihtoehdot nyt tässä näin. Ja tää on just silleen, että kumman mä haluan linkit vai paremman pelaajan. Nimittäin De Marcos on selkeästi parempi RP, nopeampi, fyysisempi ja parempi driplank itse asiassa. Kun taas Roberto on paremmat linkit. Molemmat on espanjalaisia, mutta niin kuin Barça enemmän kuin Bilbao joka päivä. Mä otan silti De Marcosi, koska mun lähtökohtaisesti tärkeämpää, että on hyvät pelaajat kuin hyvä kemistri. Eikä De Marcosi mitenkään huonosti linkkaa, ei siinä. Mutta niin kuin enemmän pelaajat kuin kemi lähtökohtaisesti, mutta sitten taas sekin vaan niin kuin tiettyyn pisteeseen asti. Että jos on vaikka, niin kuin, vaikka 10 kemistä, mutta hyvät pelaajat, ei siinä vaiheessa niin, kuin niin hirveästi hyvät pelaajat välttämättä helppaa, mutta silleen kuitenkin. Koska harvoin kenelläkään on kuitenkaan harvoin team chemi on mikään 10 tai 20, joten tuo oli vähän niinku extreme esimerkki. Se oli se pointtikin. Joo, aika paljon noita non-reo-pelaajia kyllä niinku lättässy, tai no oikeastaan 2 vaan, mutta niinku avauksessa meillä on 2 non-reo-pelaajaa ja hopee jo. Et toivotaan nyt sitten penkille parempi. Otetaan tähän. Otanko mä tätä valioliikalinkkiä? Pidänkö mä tän näin tylsällä? Otetaan Baisse, vähän ranskalinkkiä, ihan vaan koska mä voin. Koska joo. Niin, ei siinä muuta. Tänne tulee informatspilke, että nyt on parempaa settiä. Loistava toppari, ja niin myöskin tämä Espanja-linkki auttaa tuossa Laliikan-linkkaamista toivottavasti. Nyt please, ja anna mulle Toty Ramos tähän draftiin oikeaksi topparissa. Mietti, kuinka hyvä se olisi niin kuin Toty Ramos ja Atspilke, että kaksikko. Ja kun fun fact, mä en ole ikinä saanut Toty Ramosia draftissa. Kaikki muut mä oon saanut useampaa kertaa draftin, mutta Toty Ramos en ikinä ole saanut vielä. Joten tänään on sen aika. Musta tuntuu, että tänään on se drafti, kun tuo Toty Ramos. Marcos Alonso informi. Ei. Toty Marcelo. Voiko tosta kieltäytyä? Voiko tästä rettisattuna kieltäytyä? Mä voisin laittaa sen RP:ksi, jos niinku ennemmin Ramos, anteeksi Marcelo, ilman fullkemiäkin RP:nä kuin De Marcos. Joo, en mä kyllä nyt Toty pelaajasta kieltäydy. Ei. Ei tuu tapahtumaan, sori nyt vaan, jos jotain haittaa toi chemistry. Ja sitten meillä on veskana Ederson, Lorisin group stage tai Bekovic. Ja Loris linkkaakin parhaiten, koska siinä on toi Ranska-linkkikin tohon ja
Ja on se statsinkin poista paras näistä. Joten tervetuloa Loris-tiimiin. Nyt on 80 chemistry, siinä on vielä hiomisen varaa. Rating 90, se on jo kova. Sais pysyä 90-sessä, ei mitenkään mahdoton ajatus todellakaan, koska meillä kuitenkin on noita. On pari totyä, Hazardin 93, Suoresia, Inferno Crossia, Loris ja Azpilicuetaa. Ja kun vielä heivaisi noin non-reo-pelaajat tosta pois, niin rating voi olla oikeasti tosi hyvä. Mut chemi, siinä on sitä parantamisen varaa, mutta tässä on myöskin paljon mitä parantaa tässä vielä. Otetaan tänne toi Karius vaan, koska ihan pieni chanssi, että tuolla Saksalinkillä tekee jotain. Inform Paul Pogba, nättiä. Mietitään Carvajal, Neymar, Ronaldo. Otanko mä tän Inform Pogban? Se ei kemia auttaisi, se vähentäisi yhdellä tällä hetkellä, koska niinku, joo, vaan sen, että se on CDM eikä CM, se vähentäisi yhdellä kemistriä. Carvajal olisi hyvä kemistrin puolesta toppariksi, tässä tapauksessa ainakin vielä. Tai oikeastaan enemmän siis, kumpi olisi parempi, itse asiassa Marcelo topparina vai Carvajal, ja Carvajal RP:nä vai toisinpäin? Koska Marcelo se touchpilikeettaa linkkiä. No oli miten oli, mä otan tän Pogba. Sehän meni hienosti. Ja mä laitan Pogban myöskin tohon noin. Tosiaan se vähintään yhdellä. Onko se tuossa kahdella? No toisit ehdottomasti ennemmin. Joo, totta. Itse asiassa tätä auttaa mitä. Joo, se vähentää itse asiassa jotain. Pidetään tolleen päin vaan. Mitä muuta? Ihan hyviä pelaajia. Ei tosin linkkaavia. Promesia, Tahia, Mane, Benatia ja Pjanic. Otetaan Inform Pjanic penkille. Ja varmaan jää myöskin sinne penkille. Ei mitään vika koko pelaajassa, mutta ei se vaan linkkaa. Eikä tääkä linkkaa. Okei, no nyt ei tuu ehkä ihan niin ideaaleja vaihtoehtoja kuitenkaan. Onko tässä mitään, mikä linkkaisi mitenkään? Eipä oikeesti. Otetaan Suso ratingin takia. Ja vikareservipelaaja tulee tässä. Come on! Mä haluun parempaa! Mä sain jo avaukseen niinku non-reo-pelaaja hopeta tätä niinku roskaa, niin mä haluun parempaa nytte. Hoida mulle hyvä vaihtopenkki, niin me ollaan sujut. Otetaan tänne rulli-ratingin takia. Niinku nää viimeiset Suso ja rulli, ja oikeastaan Pjanic oli niinku ihan turhia. Ja Kariuskin oikeastaan. Tänne tuli yksi hyvä reservi, tää Paul Pogba, se on kova lappu. Mä en ota vielä tuota vaihtoveskaa nimittäin, täytyy vielä miettiä. Tähän Toty Ramosia, EA. Infor Valencia on aivan sairaan hyvä. Hetkone, hei. Miten RV toimii LF-nä? Saatko se siinä? Eikö se toimi siinäkin? Ei Fulkemia missään nimessä tietysti. Mutta eikö se toimi? Eihän se saa siinä punaista. Saatko se siinä keltaisen edelleen? RV ja LF? Vai pitääkö sulla RF? Että olisi LF-nä keltainen tavallaan niinku Kemin puolesta. Kun tässä olisi niinku potentiaalia vaihtaa puolia. Marcelo LB. Cross vasen seemä, Pogba oikein seemä, jolloin se Inform Valencia linkki ja tälleen. Se kuulostaa hyvältä idealta, mutta se voi kaatua siihen, että jos RV ei toimi LF-nä yhtään kemimusta, kun mä en ole aivan varma, miten se toimii. Mä en todellakaan varma. On mä se joskus hetkone. Mäpä, koska se vaikuttaa mun valintaan niin paljon, koska jos se ei toimi siinä, sit mä otan Ruizin, laitan sen toppariksi yksinkertaisesti. Mut jos se toimii silleen, mä vaihdan puoleen, otan Inform Valencian. Joten mä tarkistan sen asian ja palataan asiaan ihan kohta. Eli valitettavasti RV ei toimi LF-nä Kemin puolesta, mitä mä vähän pelkäsinkin. Joten sen takia me pitää ottaa tää Ruiz. Se olisi mennyt vaan niin hyvin. Inform Valencia, RP, Marcelo, LV, miettikää. Mut ei. Ei mä voi Messi ja Hazardia peluttaa niin huonolla Kemillä. Et pakko mun on Ruiz tästä valita. Joo, se nyt toppariksi. Se boostaa kyllä hyvin Kemia, mut ei. Ei se sitä, mitä mä halusin kuitenkaan, ei. Toty Ramos! Missä on mun Toty Ramos? Miksei ikinä? Onko se niinku mahdoton saada vai mitä? Missä? Ei. Toty Ramos. Kerran draftii. Mä oon tehnyt varmaan 15 draftia Totyje, enemmänkin kuin 15. En mä edes muista, kuinka paljon mä oon tehnyt draftia niinku sen, kun Ramos on saatavilla. Mä en sanonut kertaakaan. Otetaanko me tänne Vincent Kompany? Ja ehkä se toppariksi. Sitten Crosses of, se boostaa Lorisia, Crosses of Fulkemia. Eikä otetaan Kompany kuitenkin. Ja se pitää samana Kemi, mutta se on paljon parempi kuin Ruiz topparina. Ja tää nyt ei vissiin, tää vaan vähentää. Okei. Eli nyt meillä on paljon liikaa LP:täkään. Mitä jos mä vaihdan vaan näitä? Nää.
Ei sekään oikein toimi. Tälleen päin. 86. Oliko meillä ennenkin 86 chemistry? Onko sillä mitään merkit? 86... Joo... 88 oli silloin. Mut sit taas... DeMarcus on nelosella ja Marcelo kutosella ja niinku värillä pelipaikoillaan. Olisiko se silti niinku... Eiku 92 tolleen? Joo. Eiku niin, nyt Marcelo on nelosella. Mut toi vähentää 86. Miten Ruiz tässä? Ei toimi, ei. Ehkä se on nyt niinku tälleen paras, mitä nyt tähän hätään saa. Jos täällä olisi toi hopea kaveri. Ei todellakaan. Okei. Ehkä mä saan vielä keskikentällä jotain, mikä auttaisi lisää. Mutta ehkä se on nyt niinku tälleen tällä hetkellä. Marcelo on nelosa, mutta se on kuitenkin niinku... Nyt se on LP-nä, DeMarcus RP-nä, mikä on parempi. Ja kemikki lisääntyy, joten ehdottomasti parempi muutos tolleen päin. Ja tänne ei tule kaiketi mitään hyvää. Okei, meillä on tää Regio. Mutta tota noin, niin... No se oikeana CM-nä auttaisi vähän, se boostaisi Atspin full chemillä. Olisi itsekin paremmalla chemillä. Se boostaisi aika hyvin. Otetaan se, koska meillä on tässä pieni chanssi, niin kun se on hyvä rating. Niin se boostaisi 97. Mut jos en mä saa mitenkään full chemia tästä irti, niin sit mä laitan kyllä kroosi. Vaikka chemi vähän kusiski, nimittäin toi korttina ei oo mikään hyvä. Okei. Me ei saatu mitään ihan parhaita vaihtopelaajia kyllä kieltämättä. Et aika paljon tästä niinku non-reopitosta höttöä. Höttöä täytyy sanoa, niinku tuli tähän draftiin. Please, tähän joku vaihto Neymar 95 hoitaa homma, sanotaanko näin. Tervetuloa Neymar. Ja sitten viimeinen valinta ja tai on meillä toi Veska vielä. Marcos Alonso tulee tänne. No hei, se on hieno homma. Nyt jää kyllä Marcelo penkille. Ehkä mä otan se heti kentälle keskikentälle, koska toti Marcelo keskikentällä, se on ihan fantastinen. Se ei olisi vaan hyvä. Se on ihan fantastinen siinä paikalla. Joten tervetuloa Marcos Alonso. Full chemistry. Tervetuloa niin ikään. Ja tästä vielä Veskaa. Toty Dehea. Okei, ei. Meillä on tässä Ter Stegeniä, Handanovicia, bravo. Joo, emme tarvii näitä mitään. Loris on kuitenkin avaava Veska. Ja otetaan tää Inform Handa ratingin. Se takia 188. Miten se nyt tippu? 189 tää ainakin on, mutta ei tää 190 välttämättä ole. Miten Kroos tossa? Vähintään kolmella. Tai 89 rating on nyt. En mä kaiketin saa tästä 90 ratingia mitenkä. Ei vissiin auta enää mikään jo. No nyt kysymys kuuluu. Laitanko mä tän Regio, otan 189, ei. Region tohon ja 189 food drafti haltuun. Mä voisin pitää sitä ja otetaan Cross nyt penkille. 188. Miksi on tää... Okei. Okay. No mä laitan Kroosin sit penkille. Nyt se on 189, okei, okay, fine. Niin kuitenkin. Niin jos mä pidän Kroosia niinku tavallaan vaihto CM, ja otan heti toty Marcelon CM-ksi, eli ottaisin tää Region pois ja laittaisin tolleen päin, niin Marcelo vasenjalkainen. Niin jos tais niinku se avaus. Mut tais millä mä lähtisin ihan alkuun peliin. Nyt on kuitenkin full game 189. Kova full drafti, kova hyökkäys, kova vaihtopenkki. Toimii. Ei valittamista siinä. Onko mitään hyödyllistä manageria sitten? No toi boostaa Messi sitä täällä ysillä muuten. Joo, se boostaa sen kympille. Sama homma. Eli kolme argentilaista kaveria. Otetaan tää Reo-kaveri Falcioni sitten vaan. Ja 189 tosissaankin. Solidin näköinen drafti. Kyllä me lähdetään taistelemaan tällä niinku draftin voitosta. Ei kahta sanaka siitä. Mitkä on Defourin work rateit? Ne on medium. 5'9". Joo, kyllä mä pidän Pogban keskisemmän. Mietin, jos tos niinku puolustumpi kaveri, voisi ottaa sen keskisemmän, onks Pogba oikealla tälleen. Mut joo, Pogba saa olla keskellä, kuitenkin se on sen verran pitkä kaveri. Laitapakit stay back while attacking. Ja keskisemmän stay back. Mä nyt otan noi tuolta pois kokonaan. Mä koitin viime ratkaisin vähän erilaista juttua. Ja hyökkäät get in behind ja press backline. Ei aggressive, mutta press backline. Kaikki. Kyllä. Täällä mennään peleihin. Tavoitteena voitto. Lähdetään tsiikaamaan, että miten niissä peleissä oikein käy. Ja tää gameplay valitettavasti alkaa vähän surullisimmissa merkeissä. Nimittäin kuten näette, 4 minuuttia mä oon pelottu paljon eka matsi. Ja tota noin, niin tässä sitten heti tota noin, niin meikäläiseltä katkee yhteys servereihin. Mut heitetään pihalle ja näin, eli niinku näette, you lost your... Toi teksti tulee, jos joku vastustella katkee, mut sekin tuli tää we are sorry, ja tälleen, ja sitten, niinku näette, you lost your connection.
Syytä EA Servers, ja tota noin, niin joo, niin kuin näette, siinä hetettiin PlayStation Networkista myöskin pihalle. Eli toisin sanoen meikäläinen hävisin ekan pelin 4-5 oli pelattu vasta, ja 0-0 tilanteessa katkes, voi räkä. Mutta tota noin, niin ei me nyt tähän jätetä tätä, että niin kun mä sitten tein uuden draftin, eli tää millä mä nyt pelaan tän gameplayn, niin se ei oo sama drafti kuin minkä mä tein tossa luonnollisestikin. Ja miksi mä vaan kuvannut tätä uudestaan, niin mä pelaan yleensä draftit niin myöhään sinänsä niin kuin illalla, että kun mä sun kuitenkin kerrostalossa, mä en niinku, tai siis mä kuvaan ne aikaisemmin, mutta siis mä niinku pelaan itse pelissä varmaan, että mä en vittu siinä kuvata niinku uutta. Ja muutenkin, siitä draftin teosta tuli ihan hyvä ja tälleen, niin mä vaan tein uuden draftia lähin peleihin, koska se nyt oli mun ainoa järkevä ratkaisu tässä, koska en mä tolle voinut mitään tolle katkolle, mutta silti mä haluan tarjota tähän jaksoon paremmat palkinnot ja niinku gameplaytä, koska ei tossa ollut mitään näytettävää. Jos sun vaikka niinku välierässä katkonut nettiyhteys, niin joo, fine, sit mä olisin voinut niinku jättää sen, mutta kun se oli eka peli 4 minuuttia pelattu, niin ei tosta saa niinku mitään irti. Mä tein uuden draftin, ja mä tein aika nopeasti sen, elikkä ei mikään erikoisu, meillä oli tämmönen niinku Calcio A plus Luis Murielin informi, eli te näette sen tässä. Tässä vielä tietenkin sitten kovataan ne palkintopaketit, mutta mä nyt voin luetella nämä pelaajat, eli formation meillä on 4-3-1-2, niin mä tykkään siitä formasta. Se on musta paras forma draftiin, koska siihen ei se vaikkapa saa niinku laituri tai laidassa on niin hyviä pelaajia, niin tota noin, se ei ole ehkä paras forma draftiin, mutta loistava formation muuten, mun weekend league formation, eli siinä ei ollut mitään vikaa. Ja sit meillä oli maalissa Inform Handanovic, ja puolustuslinja oli seuraava, eli tää ei ollut mikään paras. Älpeenä meillä oli Kolarov, en tykkää hirveesti, vaan 6-6 pace, eikä yhtään statsia yli 80. Topparina meillä oli tää Udinesen kaveri Danilo, 5-1 pace, aika hirveä sälli. Ja siinä vieressä Raul Albiol, 5-7 pace, niin tosiaan meillä oli niinku tosi hidas puolustus. Ja RPN oli ainoa nopeampi kaveri, eli Abate, joka sekä ei ole enää parhaimpiensa vuosien verossa Fifasta, jos se aikoinaan niin kuin yli 90 pace tällä, nyt se on 85 pace ja muutenkin aika nihkeä kortti, 200 weak footi, ei lähellekään 80 defendingä tai fysiikalla, tämä Abattikin on vähän nihkeä jo nykyään. Siinä oli aiempina vuosina ollut hyviä kortteja, mutta niin kuin tämä puolustus oli aika heikko. Mutta keskikenttä oli varsin solid, kun tässä Bonaventura, Marquisio ja Infor 9, eli muista ei niin kuin selkeästi mitään heikkoa kohtaa. Kämillä meillä oli Prime Icon Hachi. Mä tykkään tästä Hachista, mä oon sen draftissa pelannut. Mä en silti edes mieti oikein tämän tekemistä, koska niin kuin mä oon just puhunut, niin noista ikoneista on niin paljon hyviä keskikenttäpelaajia, Kämejä ja CM, mitä voisi pelottaa niin kuin tämän tilalla. Että vaikka ei tämä mikään kauhean kallis tämä Hachin Prime Icon, niin esim. Litti vielä mulla sitten tulevaisuudessa se Prime Litti, kun se tulee, niin sen Kämin tonti mun ikonitiimissä ja niin kuin muutenkin. Niin paljon parempia keskikenttiä on kuin tämä Hachi, mutta on, niin kuin jos teitte niin kuin sellaista niin kuin pienen budjetin ikonia, tai sille niinku alle 1 000 000 hyvää cam-ikonia, niin tää on yksi vaihtoehto, mä tykkään tällä pelata. Ja Strikeret meillä on tosiaankin se Inform Murieli, joka sai Hachi-linkin, oli nyt sitten 8-kemillä, koska meillä oli myöskin La Liga Manager, ja meillä oli tää 89, onks tää nyt sitten, taitaa olla vissiin, onks tää jo Tiff Mertens? Eiks Normi Mertens ole 86, ja kaiken logiikan mukaan sit olis 87, 88 ja 89? Eiks 89 on jo Tiff Mertens, se aika uusi kortti? Olisiko ollut viime viikon Team of the Week? Mä nyt nopee vielä tarkastan ton. Elikkä Mertens, joo, tää on paras Mertens, mitä tällä hetkellä pelissä on. Ja viime viikon Team of the Week, se näyttää, se on Team of the Week 20. Eikö se ollut viime viikolla? Mertens ja Naldo Boatengia. Viime tai sitä edellisen viikon. Mut kuitenkin, et siis tuore informia, tää oli loistava pelaaja. Löytyi 92 finishingia, 93 oli pace, 92 positionia ja tälleen. No, kyllä tän on in-game-sit näette, jos tavoitteena nähdä. Ja penkillä oli sitten Normi Ronaldo, Inform Verratti ja 93 Hazardia. Yllätys, se tulee tyyli joka draftiin. Ja ollaan keretty tässä gameplayssä sitten finaaliin asti, joten katsotaan tää finaali, että miten tässä nyt sitten tässä nyt vielä käy ja tota noin niin. Joo, ei siinä. Tuli ihan OK-tiimi vastaan, La Liga Valio, eli Toty Kante ja Ronaldo Inform suorisella parhaimpina pelaajina, mutta ei toi mikään niinku paras tiimi ollut, 87 rating ja 99 kemi, ja tota noin, niin me mennäänkin tässä finaalissa johtoon, kun peliä pelattu vajaa 20 minuuttia, eli sieltä Luis Muriel, herra itse, Kolumbian tota noin, striker, iskee maalin. Mä päkkäsin toi Inform Murielin, ja sit mulla on se Footmas-kortti myöskin, että Muriel on myöskin tuttu kortti mun klubissa. Toki sen Informia mä myin myöskin eteenpäin, koska mitä mä tekisin, kun mulla on Footmas Muriel. Kun sitä Inform Muriel on niin kuin vähän parempi statsia, mutta molemmat onkin 83 rated pelaajia, ja molemmilla on about yhtä paljon in-game statsia, mutta mun mielestä tällä Informurilla vaan on niinku paremmin ne jaettu, esim. Niinku pacea ja shootingia ja tälleen. Itse asiassa onko se footmas jopa nopeampi? Mä en nyt muista, mä tein sen vertailun kuitenkin aikaisemmin, mutta totesin kuitenkin siinä, että se on musta parempi tää Informi. Mutta tota noin, niin kaveri kuitenkin tuli tasoihin ja johtoonkin meni, eli Ronaldo iski 2-1.
lopussa heitin sitten ultratackingia tälleen ja jouduin sitten vähän riskilläkin taklaamaan tuossa abattella. Ja siitä tuli pilkku ja Luis Suarez iskee. Loppulukemiksi 3-1, eli joo, tällä kertaa finaalissa tuli nouta ja meni paremmin kuin se eka, koska ei nyt oikein huonommin voi mennä kuin 4 minuutin disconnect ekalla kierroksella, mutta valitettavasti tiukan finaalin päätteeksi tuli häviö. Ei mitään purnattavaa, oli tiukka matsi, kumpi tahansa periaatteessa voinut voittaa, mutta tuossa lopussa mä jouduin niinku ottaa riskillä takle ja siinä tuli sitten se 3-1, mutta no joo, ei voi mitään, kaveri ansaitsi voiton, pelas vähän paremmin, ei mitenkään älytön pelaaja ollut toi finaalin vastustaja, mutta pelas vaan hyvin. Yksinkertaisesti. Lähetään vaan ne palkintopaketit sitten vielä. Eli joo, sellainen foodraft sitten tällä kertaa. Tässä nyt näette vielä nopeasti tämän tiimin, mutta ei tässä niinku mitään erikoista ollut. Että ei vaan se niinku mikä voisi toimia. Ja finaaliasti päästiin tällä. Puolustus oli selkeä heikko kohta, tää on kyllä heikko. Mä välillä jopa otin tuota Umtitia tämän Danilon tilalle toppariksi vissiin yhdessä vai kahdessa pelissä, että tää oli niinku niin heikko alakerta. Mutta muuten meni ihan ok kuitenkin, että ei nyt mitenkään silleen valittamista hirveästi. Toki finaalitappio on aina vähän nihkeä. 3-2 oli varsin helppo, että 5-2, 4-0 ja 3-0 ei mitään probleemaa niissä, mutta finaalissa sitten kohdattiin parempi pelaaja. Saadaan palkinnoksi Code Players ja Premium Code Players sekä 25K ja tälleen. Joo, ihan perus finaalitappiopalkinto. 50 comeback on siisti, kun saa finaalitappiosta. Mä oon sen kerran tai kaksi kertaa. Se on niinku mahtava fiilis, kun sä häviät finaalin, etkä odota mitään hyvää palkintoa, koska ne on finaalihäviö sillä ja voitolla on niin iso ero palkinnossa. Mutta sit kun saa 50 comeback, mikä on niinku paras, mitä voi saada finaalitappiosta, se on mahtavaa. Mutta ei tullut kuitenkaan tällä kertaa. Mut joo, ei siinä. Lähetään tästä Cold Players Packista liikkeelle. Mä mitään hirveästi näistä odota. Enää ei ole edes Once to Watch it paketeissa, mutta jos siitä Premium Cold Playerista vaikka taulut tulisi edes, niin se ei ole niinku riittäisi mulle näistä. Tätä taulua ei kuitenkaan tule joku Spanski, katsotaan. Mikä se on Henry. Okei, ei mitään käyttöä, eli joo. Tsekataan, tuossa on liiga nossia, Ranskan liiga noita hopeita. Ei myy hirveästi La Borde. Otetaan se silti listoille oikeastaan. Ja miten sitten Quiñones, miten toi lausutaankaan. Ei myy myöskään hirveästi. Myyks 400 coinsia, taitaa mennä. Ei edes sitäkään. Laitetaan klubiin, toi on niin halpa hopea, että ei mitään järkeä edes myydä mun mielestä. Ja sit siihen Premium Code Playersiin, come on, tästä ne taulut. Tauluja mä pyydän, saanko mä ne taulut, katsotaan, ja vastaus on ei, valitettavasti. No on tääkin silti vähän pettymys, että niinku voitat, häviät, tai niinku, pelat kuitenkin täydet 4 matsia, ja korkeinrated pelaaja taitaa olla 80 se Enri. Vai oliko tossa jotain korkeinrated non-re-pelaaja tossa Code Players, mä en oo varma, mutta siis niinku, ei mitään. Ei kirjaimellisesti tullut näistä niinku mitään. Joo, finaalitappeleita, onks tää hopee? Joo, 6-6 reitteet, en usko, että myy hirveästi Hollannin liikasta. Katsotaan nyt, ei taida myydä hirveämmin. 1200 on tossa, joo, pistetään 1000 myyntiin. Saattaa jopa olla tämän draftin arvokkain pelaaja, tai ehkä joku näistä non-re-pelaajista saattaa kyllä myydä yli 1000, tai jotkut non-re-pelaat myy aika visiin tälläkin hetkellä. Jos ne on vaan niinku tärkeitä johonkin SBC:hen, niin ne voi myydä yllättävänkin paljon. Mut joo, ei siinä. Tällainen drafti tällä kertaa, harmittava disconnecti, että meillä on hyvä drafti tehty, on 189 full drafti, mä odotin niinku, että pääsisin pelaamaan, ja se oli vähän parempi musta silti kuin toi drafti, millä mä nyt pelasin, vaikka siinä mitään vika ollut, mutta se on silti parempi, ja sit disconnect 4 minsaan, se oli kyllä, se oli nihkeitä, mutta ei sillä nyt voi yksinkertaisesti enää mitään. Et joo, jos sä pidit tästä videosta, jätä ihmeessä tähän videon tykkäys ja tilaa mun kanava tuolta vasemmasta logosta klikkaamalla. Tässä videossa koko Foodraft-soittolista sekä pari muuta videoa, mitä sä voit niin ikään tsekata ja klikata, jos sua yhtään kiinnostaa. Seuraa mua myöskin Instagramissa ja Twitterissä. Linkityt videon kuvauksessa tuolta alhaalta. Se ois moro!